Hyvät ihmiset, täällä sitä nyt ollaan sen kaikkein tärkeimmän äärellä, eli uusien drivereiden fittaus. Ai että, tätä on jälleen odotettu. Mikael Juslin, tervetuloa jälleen kerran meidän videolle ja tervetuloa nämä uudet ihanat vehkeet. Joo, siis pakko sanoa, että silloin kun käytiin myyntikokouksessa, nämä esiteltiin, niin en ole kyllä ikinä nähnyt meidän johtajia, isommat herratkin olevan niin innoissaan mistään tuotteesta kuin tästä. Pitkään on puhuttu anteeksiantavuudesta ja lisää anteeksiantavuudesta ja lisää anteeksiantavuudesta. Ja ehkä syy on ollut siihen, että kukaan ei oikein kräkännyt, että millä me saataisiin lisää sitä pallon lähtönopeutta siihen, niin nyt te väittää, että nämä insinöörit on tehnyt sen. Puhutaanko me nyt jo vauhdista? Ja anteeksiantavuudesta. Nimenomaan. Muistetaan kumminkin, että se pitää olla anteeksiantava, että jos se pakenee pitkälle ja vinoo, niin se ei ole hyvä kombo. Me tullaan olemaan ensimmäinen merkki nyt, joka tekee lyöntipinnan useasta eri materiaalista. Käytännössä ne on tehnyt silleen, että lyöntipinta on titani, ja siinä näkee täällä takana, että se on yhä edelleen tehty sillä tekoälyllä, että se on ihan epäsymmetrinen tuolta, just sitä, että kun se pallo osuu eri kohtiin, niin se toimii samalla lailla. Kun se pallo osuu. Nimenomaan. Oliko tämä se, mikä tuli AI Smokeen? Joo, ja tuli itse asiassa se Paradigmiin. Okay. Joo. Sitten sen päälle laitetaan tämmöistä polymesh-materiaalia, mikä on joustavaa. Ja vielä sen päälle laitetaan hiilikuitua. Ongelma on ollut se, että kaikki on yrittänyt, tai ollaan viety se niin pitkälle, että sitä ei ole voitu tehdä ohuemmaksi, koska muuten se kräkkää, se lyöntipinta ja hajoaa. Niin nyt kun me isketään nämä kaksi muuta materiaalia, niin ne on saanut tästä itse asiassa tehtyä 16% ohkaisemmaksi. Silloin tämä joustaa huomattavasti paremmin koko lavalta. Jos halutaan verrata tätä, kun on 3 materiaalia, niin tämä on verrattavissa, jos mietitään vaikka golfpalloa. Että jos meillä on yksiosainen range-pallo ja lyödään sitä, niin se ei lennä niin pitkälle kuin jos otetaan sitten vaikka 3-osainen pallo. Eli siitä saadaan enemmän irti siitä pallosta. Silloin se spinnaa enemmän, se lentää pidemmälle, se on tasalaatuisempi. Niin se on vähän sama idea nyt, kun meillä on nämä 3 materiaalia. Tästä me saadaan siitä tasalaatuisemman. Ja toinen todella tärkeä, mistä ne ei puhu paljon markkinointimielessä, mutta mikä ollaan huomattu ja mitä ne meidän mailainsinöörit sanoo, noilla materiaaleilla me saadaan myös aikaiseksi, että se spinni on paljon tasalaatuisempi. Aikaisemmin kun osutaan, tai kun yleensä osutaan tänne ylempää, niin backspinni tippuu jonkin verran. Ja sitten kun osutaan tänne alempaa, niin se nousee yllättävän paljon. Niin nyt tuolla kombolla niin me saadaan se pidettyä huomattavasti paljon paremmin, että se spinni ei tipu eikä nouse niin paljon lähellekään. Niin sen takia me ollaan superinnoissaan tästä. Toinen asia on se, että jos me katsotaan ulkonäöllisesti, niin mun pitää kyllä rehellisesti sanoa, että tämä on mun mielestä meidän ylivoimaisesti parhaamman näköinen driveri. Ja toinen asia on se, mikä muistuttaa, jos katsotaan täältä ylhäältä tätä meidän uutta driveria, niin se muistuttaa yllättävän paljon meidän AI Smokea. Kyllä. Ja jos nämä, jotka ovat seurannut paljon tuuria, niin itse asiassa meillä oli yllättävän moni, joka pelasi AI Smokella eikä Elytellä tuurille. Ja yksi iso syy oli itse asiassa, ne tykkäsi enemmän tästä, miltä se näytti pallon takaa. Ja sen takia päädyttiin palata tähän vanhaan. Siis kokohan ei varmaan sinällään ole muuttunut, että se perusdriveri on se 460 cc lähtökohtaisesti, mutta se ainakin itse AI Smoken ystävänä tykkään. Mä en tiedä, tuleeko siitä joku optinen harha tai joku, mutta omaan silmään tämä näyttää just täydellisen kokoiselta. Ja tuurilla se oli enemmän se, että ne tykkäs, miten se istui sen pallon takaa, että kun niille se on super tärkeää se, että kun se laitetaan siihen pallon taakse, että miten se lähtee, se lähtökulma sun muun, niin se sanoi, että ne istuu paremmin. Ja sitten, että me löydettäisiin jokaiselle jotakin, jokaiselle swingille ja pelaajatyypille, niin meillä on 4 eri lapamallia. Meiltä löytyy se Max D, mikä on se meidän kaikkein anteeksiantavin malli. Eli tämä on semmoiselle, jotka koko perheen lapa niin sanotaan. Niin, ja siis sanotaanko, että jos osuu helposti vähän ympäri koko lapaa sun muuta, niin tämä on se kaikkein anteeksiantavin versio niistä. Tämä on myös draw-painotteisin, että monella kumminkin pelaajalla, klubipelaajalla niin on ongelma, että se haluaa pakenee vähän oikealle slice-tyyppistä, niin tämä on haluaa korjaa sitä. Mutta nyt tuolla uudella Faceilla, niin normaalisti nämä niin sanotusti nämä draw-lavat, niin ne on ollut aina silleen, kun sä laitat sen pallon taakse, se on ollut suljettu. Et yritetään vähän sillä korjata sitä. Niin nyt kun meillä on tämä uusi face, niin itse asiassa tämä lapa on melkein ihan suorassa. Neutraali ilman, että ja me saadaan sillä lavalla nyt tehtyä sen, että se ei lähde oikealle samalla lailla lentämään. Mikä seuraava malli on? Sulla on se siinä vieressä. Seuraava malli on sitten tämä meidän niin sanotusti core-malli.
eli Quantum Maxi. Tämä on vähän niin kuin yleensä, mistä fittauksessakin lähdetään liikkeelle, että tällä lähdetään eikä kokeilemaan ja katsotaan sitten, että tarvitaanko me vähemmän spinniä, enemmän spinniä tai apua siihen roohon enemmän tai sitten, että pitääkö se sittenkin siirtää sen, että se lähtisi enemmän tuonne oikealle. Ja näissä muissa, niin nyt tämä paino, että mitä me saadaan säädettyä vielä, niin täällä takana on tämmöinen, tämä avataan tämä osa tästä näin, ja sitten täällä on tämmöinen raskaampi paino, ja sitten täällä on tämmöinen 1-grammanen paino. Niin näitä me voidaan sitten säätää, eli sen näkee aina täällä, että se punainen on se raskaampi, että mihin kohtaan se on asetettu sinne. Niin tavallinen Quantum, niin tämä tulee niin kuin draw-painotteisena, mutta sen voi siirtää neutraalipainotteisemmaksi. Sitten sen jälkeen meillä on Triple Diamond, tämä tavallinen. Eli tämähän on ollut meillä se vähiten spinnaavin versio, mutta se, että se on niin kuin vähän spinnaava, niin se on ollut kumminkin yllättävän anteeksiantava. Ja yhä edelleen tässä Quantumissakin se on, mutta tämä nyt on se meidän vähiten spinnaavin. Tämä on myös vähän pienempi kokoinen, eli tämä on 450-kuutioinen, kun nämä muut on 460-kuutioisia. Mutta hetkinen, ennenhän ne on ollut 440-kuutioisia, no ikään kuin isojen poikien lavat, että toikin on tullut selkeästi niin kuin isommat. Ja se on sen takia, koska saatu kehitettyä näitä lyöntipintoja sun muuta, että se kumminkin pakenee se pallo, tai pallon lähtönopeudet on suuret, niin ollaan voitu myös suurentaa näitä, että saadaan niistä kumminkin anteeksiantavampia vähän. Ja sitten on paljon puhuttu, varsinkin näitä, jotka seuraa paljon, mitä tapahtuu näillä mailamerkeillä ja tullaan, niin meillä on pitkään ollut semmoinen kuin Triple Diamond Max-malli. Eli tästä se vähän anteeksi, millä moni meidän tour-pelaaja on pelannut, mutta sitä ei ole ikinä tuotu niin kuin kuluttajille saataviksi. Mutta nyt tänä vuonna niin me tuodaan myös Triple Diamond Maxi kuluttajille. Eli tämä on käytännössä tästä Triple Diamondista vähän isompi, 460-kuutioinen, pitäisi spinnaa vähän enemmän, eli vähän anteeksiantavampi, kun tämä on tosi fade-painotteinen taas tämä niin kuin tavallinen Triple Diamond, niin tämä on niin kuin neutraalipainotteinen, ja tätä on tourilla paljon niin kuin pelataan myös tällä Triple Diamond Maxilla. Ja mä uskon, että tämä tulee olemaan yksi meidän myyvimmistä malleista, koska varsinkin itsekin on kauan pelannut ja aina haluaa ottaa sen, millä nuo isot pojat pelaa, niin siirtyy mieluummin tähän, koska tämä kumminkin antaa enemmän anteeksi ja sitten kumminkin näyttää pallon takaa, on jopa puolastetta auki, niin ne, jotka tykkää, että miten se istuu siellä pallon taakse. Toinen asia, miten nämä Triple Diamondit eroavat tästä tavallisesta Quantum ja Quantum Max D:stä, on se, että tässä on taas niinku tehty tämä runko, on 360 astetta hiilikuitua, kun taas tässä on vaan tämä kruunuosa hiilikuitua. Niin silloin me saadaan täällä siirrettyä sitä painopistettä vähän enemmän eteenpäin ja sitten kumminkin tänne taakse, että se on niinku anteeksiantava, mutta sillä me saadaan myös sillä pallon lähtönopeutta vähän kasvatettua näissä. Täytyy sanoa, että näyttää mallisto kyllä tosi hyvältä. Mä oon todella innoissani. Ja toinen asia on vielä se, että niinku, meillä ei ole ikinä niin nopeasti meidän tour-pelaajat esimerkiksi vaihtanut näihin uusiin lapoihin kuin nyt, kun nämä Quantumit tuli, että meillä on niinku kaikki. Xander, joka pelasi vielä vanhalla Ice Smokella, on vaihtanut sen heti. Sam Burns, joka pelasi itse asiassa vanhalla Paradigm-lavalla, niin on vaihtanut sen. Ja meillä on itse asiassa ikinä ollut niin monta ei meidän tallipelaajaa tai kelle me maksettaisiin, jotka on itse asiassa laittanut jotain Quantumin nyt. Hoigaardikin vaihto, eikö sekin taisi olla, oliko se Ice Smoke? Joo, oli. Joo. Sekin on vaihtanut, niin se on kyllä kans kertoo jotain näistä. Mutta vaihdetaanko me? Niin. Se on kysymys. Kyllä, kuka haluaa aloittaa? Haluanko kuvaajamme Jussi just otti hyvät lämmötteet ja et joudu kato yhteen putkeen pitää sitä kameraa niin paljon, niin haluatko lähteä ensimmäisenä liikkeelle? Kyllä. Come on. Me olemme päässeet siihen tilanteeseen, että Jussi aloittaa fittauksen. Siellä on viime vuoden elyte tumpussa ja ei muuta kuin pari verrokkia pöytään. Ja vitsi, mä oon niin fiiliksistä. Mikä fiilis sulla on, Jussi, siellä? Todella hyvä fiilis, että Hyvä mailahan se toikin on ollut, eikö se ole? 100 ei ole hirveästi ylitelty viime aikoina. Moi Juho. Mä oon nähnyt Trackmanissa muutaman sataisen ylityksen, että onko jopa vahvistunut mies. Ainoa satainen, mikä on näkynyt, niin pankkiautomaatilla. Kyllä. Joo, just näin. Noniin, here we go. Tuo oli paska vitsi. Voinko laittaa? Terve. Vähän veijottaa, mutta... Juu. 99 oli heti. Ei. Glub speed. No, pallo lähti 143. Joo. Joo, vähän karkaili. Ei oltu ihan pelissä. Spinnit on vähän korkealle. Sitten mä vedän kainaloon, kun mä yritän, että pikku feidiä. No, mutta sehän on väyläkamaa. Mutta kattokaa noita nopeuksia. Joo. 99. Niin. Wayne Gretzky pöydässä. Ota vielä pari siinä. Joo. Se vähän osuu alalaitaan molemmat. Okei. Otat semmosen niinku yhden, mikä me tietää, että on sulle semmonen hyvä lyönti. Yes. Noniin, nyt oli parempi osuma. Nyt oli hyvä osuma. Mutta ihan hirveä slime. Ei, lapa vaan auki osumassa. Ei ole mitään Naapurin muuta vikaa. greenille. Ihan niinku rinkulla. Rinkussa. Mikä Niin. väylä?
Viitoselta avaa kuutosen greenille. Nonni. Mikke, mitä me voidaan tehdä? Tässä vähän säätelen Pari nyt. korkeata oikealle ja yksi vähän matalempi. Niin, se on vähän... Ei se tekemätön paikka vielä ole. Noniin. Olisiko nyt? Ei. Miksi? Ei kun tämähän on Se ihan oli loistava. hyvä, se oli Tämähän on hyvä. ihan loistava. Joo. Ei, se on No, 200. toi on semmonen aika perus No toi lyönti on. sulle. Ei ihan maksimit, mitä sä pystyt tai oot lyönyt, mutta aika lähellä sitä. Ota yksi harkkasvingi, ota sellainen rauhallinen niin intentional, tarkoituksellinen harkkasvingi. Niin kuin, Intention. intentional. Noin. Swing with intent, niinhän ne haluaa aina sanoa. Ja sitten siihen laitat samanlaisen perään. Pallo lähtee heti ilmaan. Joo, mutta mä... Älä välitä siitä, mihin se menee. Tää on nyt harjoitteluympäristö. Okei. Jussi, yksi vielä sillä. Yes. 98, 99 on ollut sun Yes. club speedit, spinnejä vähän turhan paljon. Vähän alasesta. Joo. No niin, mennäänkö seuraavaan? Mennään, ei se... Eli se pallon lähtönopeus on pyörinyt siellä 137, 141. Jotain sellaista joo. 140 hurtteilla. Jaha. No niin, mikä? Lähdetään niinku eka tuosta Quantum perusversiosta. Wow. Mä säädin sen nyt niinku +1 ja D draw-asetukseen, kun on vähän niinku tuonne Joo. oikealle nyt tahtonut mennä. Ja sit siinä on nyt vähän pehmeämpi varsi kans kuin tuossa edellisessä. Okei. Niin niin katsotaan eka mitä toi tekee. Sitten kokeillaan vähän. Eli olisiko meillä Jussi tavoitteena, että sä Niin. pystyisit olla samalla, jos me pystyttäisiin mailaa muokkaamalla saamaan se sun vauhti siihen 100-seen. Joo. Se olit nyt 99 ja 98. Kyllä. Ja ball speedit me haluttais saada, Mikke, ollaanko me 104, Kyllä me sinne niinku, 146, 147. no jos me päästään eka siihen 143 ja Niin, 144. niin. Se on Kyllä. ehkä, Mutta se olisi semmoinen ultimate tavoite. no joo. No se on. Okei. Let it rain. Okei. Mikä leffa? Joku sotaleffa. Mutta eikö se mennyt ilmaan kuitenkin? Se on niinku aina kiva juttu, että se lähtee Nyt se spinnaa kyllä vähän liikaa toi. Joo. Okei. Ota vielä toinen. Joo. Voi olla, että varsi vaihtuu nimittäin aika nopeasti. No niin, nyt oli hyvä. 104. Nyt oli hyvä. 100 Jussi. Nyt oli kohdallaan. Nyt oli hyvä drive, tosi hyvä drive. 2.30 nyt oli. total. Oho, Paljon 222 pallon carry. lähtö 146. 147. 147. Niin, No ja se oli siinä. 100. Hei. Onko valmis? Ihan helvetin hyvä. Toi oli hyvä veto. Eikö tuossa toteudu jo ne mitä Oli. Ei kun se oli 99,6 hei. Ai se tipahti. Voi, Niin. voi. Katokko osuu paremmin hei. Aivan loistava. Jumalation, mitä Draw. driveja. Pikku draw. 214 carry. 143. Sulla ei vanhalla vielä ollut, sulla oli paras oli 141. Joo. Niin, ja Lähti nehän 2 lähtikin mailia kaikkia lisää. vinoon. Nythän ne on ollut molemmat paanalla. Ja laitetaan Loistava. naksu alaspäin vaan toi lofti. Niin loftiin vähän Hei, pois. beautiful. Aika hyvä, aika hyvä. Mä en tajua miten. Sama mies, eri vehkeet, parempi tulos. Onko tämä välineurheilua? Taitaa se mun tapauksessa olla. On. Mutta siis käsittämätöntä, että se parantaa noin paljon, koska katsoo tuota dispersiota, niin sinne alkoi tulee niin väyläosumiakin. Niin, ne on keskellä väylää, Niin. Jussi. Viimeinenhän oli jo nyt tommonen niinku Inasen drawn puolella. Ja ilmaan. Kyllä. Pallo, ei ole semmoinen niinku... Niin, laaseri. Mutta niin, eikö niin Mikke, laitoitko sä nyt vähän, otatko sä loftia vähän pois? Joo. Joo, pikkusen vähemmän. Eli mikä siinä on nyt? Nyt on 10 me oltiin 11 puolikkaassa äsken. Yes. Okei. Nyt voi tulla spinnit alas. Muistakaa kaikki, että mitä enemmän te saatte loftia mailaan laitettua, Niin. niin lähtökohtaisesti parempi. Yes. Kiitos. Joo. Kiitos Mappe. Sama varsi. Vaikka mikä se oli se Batialla, oli joku 6 astetta. 8-asteinen driveri väännetty. Mutta ne on eri ihmisiä. Ne on eri, Se on eri juttu. se on eri työ. Mutta kyllä sielläkin yritetään saada silti niin paljon kuin saa. Kyllä. Oh. Katoppa. Ball speed 145. 145. Ihan piikki suora. Toi näyttää paljon paremmalta nyt toi lentokar. Loistavaa Jussi, hei. Hieno veto, Jussi. No kiitos, kyllä tällä pelaa. 236. Himmeitä vetoja. 2900 Silti vielä. Vieläkin liiga. Eli onko spinni ongelma? Spinniä on Mutta vieläkin Smash vähän Factor 148, että osumasta se ei nyt ainakaan ollutkin. Tämä oli Joo. paras osuma Jussi ihan heittämällä koko vedoista.
Ai se lähtee. Pitäisikö testaa eri varsia? Joo, me laittaakin. Haluttiin päästä 100:een. 99,8. Kyllä se vauhti on siellä, mutta Niin, heti kun sä yritit vähän kiihdyttää, niin osuma putos kyllä. ihan vaan. Joo, mutta vauhtia tulee tuolla vähän enemmän. Nyt oli hyvä. Toi todella hyvä. Todella hyvä, Jussi. 146 ball speed. Kato. Annapahan Jussi tänne vielä. Joo. Harremin good. Hienoja vetoja, Remi Jussi. good. 237. 220 oli jo käri. Joo. Hienoja lyöntejä, Jussi. Kiitos. Miltä tuntui osuma tuolla lavalla? Ihanalta. En mä osaa muuta sanoa. Se, että se niinku... Koska siinä on erilainen tuntuma totta Joo. kai, kun laitetaan eri materiaaleja, että ääni kautta tuntuma huonone siitä, mutta siis me ollaan kyllä saatu todella positiivista palautetta, että moni on tykännyt siitä äänestä. No miksei tykkäisi? No niin. Smash Factor 146. 148 smash, ihan jees, ei mitään ongelmaa. Käri 220, 40 senttiä vajaa. Ja totaali 237. Ja muistakaa, ball speed on se, mikä ratkaisee. Niin, ja se kyllä, on niin kuin kyllä. nyt, että kumminkin club speed on ollut täysin sama, jopa vähän alempi kuin mitä se oli silloin Joo. Just näin. tuolla Elytellä. Kyllä. Niin 141, 140 oli ball speed, ja nyt on 146, siis 6 147, mailia lisää niin. vauhtia. Se on Juuri todella näin. paljon. Se on Kyllä. yllättävän Se paljon. on todella paljon. No sitähän me halutaan. Kyllä. Eli nyt vaihtui varsi. Joo, se on vähän jämäkämpi varsi, ja Noniin. jos se vähän saataisiin spinniäkin alaspäin. 147. Hello. Hello ball speed. Juho, alkaako jännittää niin noin sun lukemat tuohon Juho rinnalle? ei sanonut mitään koko ajan. Hän lisää tuli spin. Vielä spinniä. Kyllä mua jännittää nimittäin Smash Factor jotkut muistaa, että viime 149. vuonna 109 maailmanpään nopeus, yli 160, niin nyt tänä keväänä niin just saanut 100 mailaa, että Se on vähän se, jännittää. miten se menee, jokuhan epäilee, että sä oot vanhentunut 10 vuotta. Niin, se Kannattaa se käydä kommentti- kommentoimassa salanimellä Joo. noita omia videoita. Niin. ei, mutta hei, rankkaa on ollut, ei voi mitään. Oi. Nyt Vähän tuli mishitti, mutta 102. ball speed 152. 100, Mitä täällä tapahtuu? Mutta ehkä ei lähtenyt ihan boksista ulos. Ei. että- Ei lähtenyt, se karkas vähän, Siis mutta Smash Factor 149, Näin. siellä on niinku ainekset. kyllä. Come on, Jussi. Vaan Ja silloin nousee vieläkin liikaa. Niin nousee. Tiedätkö mitä mä tekisin? Mä laittaisin sen Niin mäkin. ai TD Maxi. 148. Onko se nyt se 100 puhki, hei? on. Oh! Titta här. Monsieur Juslin. 100, ball speed 148. Tuntuu, että tuo varsi oli hyvä. Me jatketaan sillä varrella. Joo. Vaihdetaan lapaa vaan. mitähän tapahtuu? Ai että. Kyllä nyt on ilo katsoa, kun jollakin homma toimii, Jussi. Kyllä täytyy sanoa, että en odottanut näitä tuloksia. No en kyllä minäkään. Sitten meitä on 2. Minä ja Callaway mies. Minä ja Callaway. Eikö se ollut Popeda biisi? Mä ja Callawayn mies. Joo. Tehdäänkö semmonen biisi muuten? Mikäs nyt tuli? Triple Diamond No Max. nyt tulee Triple Diamond Maxi. Sen pitäisi vähän niinku toivon mukaan alentaa spinnejä siitä. Se on, nyt menee, jos osuu, niin se on 240. Hyvä Jussi. No niin. Nyt on kyllä, nyt ollaan iso, niin kuin Mappe sanoi sen vetsivideosta, jumalauta Jusli, nyt ollaan isoja asioita äärellä. Kyllä. Terve. Pikku drobe. Roopperin väänsi sieltä. Joo. 222. Ball speed 100. Kato, mä sanoin 240 menee. No meni 245. Niin raffi No pysää. nyt on spinnit alas. No niin, se on siinä. Ja Smash Factor 149. Nyt jos sä laitat sen 100 Jussi sinne, Niin. niin se on 250 metriä. Okei. Sitten meillä on Nyt on maila. alkaa olla muuten aika kohdallaan. Sitten hei. meillä on maila siinä. Hop, Nyt hop. oli miss hit. Eli toi vähän joo, nyt oli osu. Oli Duffi. Mutta roota vetää. Elton Johnhan myöskin kirjoitti joskus biisit It's like a candle in the wind. Yes, Tommonen lyönti. kyllä. Joo. Ei tosin ollut tossa lyönnistä, se oli Prinsessa Dianasta, mutta menkö. Niin. Niin. Mutta Nyt se oli hieno tarina. Iisisti vaan. Ellureen. tää on paras. 104. 49 ball speed. Nyt se menee se 250. 224. 240. Aja. Aika hyvä drive Jussi. No aika No hyvä. siinä. Tuu pois. Tuu Juu, pois. tehdäänkö me tästä? Tehdäänkö me tosta? Onko tää tässä? Toi oli aika hyvä.
No minä ja Kälveen mies. Herra jestas! Nöyränä. Kiitos. Kiitos. Golf seniori täällä niinku triple diamondia. Joo. Niin. Ja yhä edelleen se on todella anteeksi antava, mutta saadaan spinnit ainakin vähän alaspäin. Niin. Sano sinne tehtaan ja insinööriosastolle, että Suurkiitokset. wow. Kiitos. Palkittu ohjaaja kiittelee täällä. Laitat semmoisen kirjeen, että mikä se toinen palkittu? Telvis ja kultainen Venla palkittu ohjaaja. Nimenomaan. Aika komea hei. Se oli siinä. Mutta ballspeedit oli oikeasti aika... Oli todella kova. Merkittävä ero tossa. Ihan siis sairaan. Hienoa Jussi. Helvetin hyviä lyöntejä. Meni ihan kananlihalle. Saanko mä mennä seuraavaksi, kun mulla tuli niin hyvä fiilis. Mene. Jussi hei. Oli ihan mahtavia Jussi, vetoja. vitsi mitä vetoja. No, Oikeesti. Ball speedia saatiin siis 7 mailia käytännössä lisää. Joo. Toi on muuten tärkeä toi kommentti, mitä Mikki äsken sanoi, että ball speed on se, millä on merkitystä ja sehän on vain ja ainoastaan täysin niin. Nimenomaan. Ihan sama, totta kai kaikki ymmärtää, että kova mailanpään nopeus tuo enemmän niin kuin vauhtia, mutta nythän Jussi veti samalla mailanpään nopeudella 7 mailia lisää pallon lähtönopeutta, niin se on kyllä niin kuin todella merkittävä. Ja se mikä ihan oikeesti, niin kun se löi sillä vanhalla, niin nehän lähti tonne ja tänne ja tonne, eli oli ihan hukassa, sitten adjustoitiin mailla kuntoon, niin Voisitko se näyttää vielä kerran, miten ne Jussin pallot lähti? tonne ja tonne ja tonne. Yes, hyvä. No totta se on. Eli kyllä nämä mailatkin kannattaisi fitata säännöllisesti, että Jussille kun katsottiin toi maila viime keväänä, veti hemmetin hyvin, mies muuttuu, erityisesti hänen kohdalla mies on kehittynyt. Niin, toisin kuin ehkä eräät. Toisenlainen maila toimii paremmin. Viime vuoden työkalu eli Elyte. Ja vartena meillä Tour ADn luottohevonen DI6. Ja ei kai siinä. Katsotaan mitä tulee. Kyllä. Jään innolla odotan pelon sekaisin tuntein tämän Jussin vedon jälkeen. Niin, mutta tässä pakko mainita, että Juha on ollut oikeasti aika kovassa vedossa tässä Kyllä. viime aikoina, että Juha ja Jussi on kehittynyt ja meikäläinen on... Juha on laittanut mulle säännöllisesti noita swingin-videoita, niin me ollaan vähän aloitettu. Niin, sä et ole vastannut niin. Vittu olenhan vastannut. Oot. Alright. Mitä pari vetoa vanhalla ja Missä mennään niin kuin tällä hetkellä oman... missä mennään? Jouko ja Kosti. Oikealla mennään. Kyllä se slice löytyy edelleen varastosta. Kyllä se löytyy näköjään. Aina hyvä. Oli lapa vähän auki. No mut hei siihen kun kylmiltään hyppää, niin kyllä sinne muutama vedon vaatii. Menee, mutta club speed 102. Onko meillä joku venyttelymahdollisuus? Slice ihan spinnaa aika paljon ylös. Joo. Joo, oli siis ihan hirvittävän huono löynti. Siinä. Oli vähän sinne Oli hyvä. päin. 97. 104. Joo. Hyvä veto. Nämä on tämmösiä, kun oot istunut tuossa hetken aikaa. Juu. Niin. Ai. Tuo on vähän sinne. Jussilla oli vähän kovemmat mailanpään nopeudet. Niin. Saatana. Vittu mä rupeen puristaa tossa, kun mä pääsen tuohon. Miten tää on näin pieni tää huone? No niin. Vähän vuotavia. Come on. Ei, se oli kantaveivi. Kanttori. Kyllä se näköjään vähän jännittää, kun Juha ennen tuossa kuvauksia löi pari ihan täydellistä ja nyt kun kuvataan, niin heti alkaa puottelee oikein. Juha löi tosi hyvin itse asiassa, kun kamerat oli päällä. Joo, se lämmittelee. Jää vaan vähän lapaa. Olihan tuossa jo aineksi. Se on tuo sisäinen draaman taju, että Jää vaan vähän lapaa auki nyt jostain. Vedä yksi semmonen nyt napakka siihen, niin saadaan hyvät lukemat. Noniin. No, nyt oli kyllä hyvä. Perfect. Nyt oli semmonen Tää ihan, oli niinku, nyt oli hyvä drive. tähän kelpaa ruveta jo vertaamaan. Joo. Oliko tää nyt eikö tää ollut Juha nyt aika lailla tän hetken? Tää oli nyt, tää oli tämänhetkinen niin No kuin niin, se sit mun vaihto. A1. 100 vauheilla 150 ball speedit. Niin, aika lailla joo. Se on aika semmonen normi. 230 Joo. melkein käri ja melkein 260 mitta. Varmaan mun maksimivauhti tällä hetkellä on, Vähän jäi spinnit alas. jos tossa. oikeasti lyödään niin kuin kovaa, niin 103 ja 105 väliin. Joo. Se on mun lapa tällä hetkellä. Joo. Ball speed on ollut ihan hintsaa alle 160. Niin kuin sellaisilla niin kuin Niin kuin maksimeilla. se yksi täydellinen veto sieltä 100 joukosta. Mutta niin Mutta kuin, aika hyvät tossakin. Mut tää on ihan- tää on nyt vitosen oikein. smassit ja spinnit vähän alhaalla tietty, mutta siis tää oli ihan osuma palloa. Juu. Kyllä. Mikäs sinne nyt lähtee? Mä tykkään lähteä aina niinku
tuosta meidän Core-mallista, eli Quantum Max ja 10 puolikas. Sitten täällä on ollut tämmöinen uusi Denali Silver Frostin varsi, niin mennään tälle eka liikkeelle ja katsotaan vähän mitä se tekee. Ja... Avoimin mieli. Tää on hyvän näköinen tääkin lapa tässä setupissa. Oliko tää Quantum Max? Joo, Tosi hyvän näköinen tää niinku very neutral. se on tosi neutraali. Very neutral. Oikeelle, Mikä sound? oikeelle. Se ei osunut sit yhtään. No mailan vikahan se on pakko olla. No Se on tämän golfin suola. On. oikein. Tuo älyä tahallaan tuolla, että saisi sen triple down. Tahallaan tuolla väärin. Ei vai. Ei. Sama taktiikka kuin Jussilla. Noniin, nyt osuttiin jo. Joo, se oli ihan ok. Siinä mentiin Vauhit 149. Tossa oli aika samat speksit, mitä oli siinä sun omassa. Joo. Niin, mutta pinnas enemmän, pysähtyi nopeammin. varmaan käritti vähän enemmän. Ei 2,5. No se oli käytännössä niinku sama veto. Joo. Spinnit 2,5 tonnia. Joo. Smashi 1.5. Mutta eikö noin spinnit pitäisi olla tuossa 2 ja 2,5 välissä? Riippuu millä ätäkillä sä tuut. Yes. Ja Niin. se on hyvin. Mutta tää oli niinku yksilöllistä. tuntui hyvältä lyönniltä. Ei siinä niinku. Melkein sanoa, että varsi ei oikein taimaa kohdalla. Ei ollenkaan. Toi on kyllä mahtavaa, miten te niinku näette sen jo tosta, kun itellä se oli sillä, että se tuntui heti, kun vaihtui varsi. Tuntui, että mä tulin palloon paremmin. Joo. Toi tuntui siltä, että toi tuli vähän myöhässä. Vähän jotenkin niinku, että se niinku, Joo, siis näkee, että ei ole niinku ihan Ei taimissa oo toi varsi. niin, että se vähän jää sinne niinku. Joo. Vaihtuuko nyt lapa ja varsi? Kyllä, Nonni. Ollaanko samoissa kuin Jussilla? Niinku? kyllä. Eli mikä siellä nyt on? Velocore Black? Ei, siellä on nyt Ventus Black. Ventus Black, Joo, se se ei ole Velocore. Jos Velocore Ventuksiin verrataan, niin toi on enemmän kuin Velocore sininen. Joo. Toi noin. Okei. Se ei ole niin jäykkä tuolta tipistä kuin noi Velocore Mutta sen verran haluaisin sanoa, että niinku hyvä osumafiilis. Mä oon niin fiilispelaaja. nimenomaan. Mä tykkäsin niinku tuon osumasta, niinku fiiliksestä, että se ei ollut ihan. Ja Triple Diamonds on ihan vähän erilainen. Jäykkempi tippi. Siitähän me tykätään. Siinä meidän Triple Diamond mies. Triple Diamond joukkue lähtee tästä. Katsotaan lyödä semmonen korkea draw tähän nyt sitten. Oo. 2.30 käri. Kova. 2.50. Oo. No niin, no siellä aletaan olla aika kohdallaan. Ihan varma nyt tosta varresta edelleenkään. Mitä? Ihan varma en oo tosta varresta edelleenkään nyt. Mitä ne hölöt? Jotain sama juttu aina. Vaan äksyt vanhat herrat rupeaa hihittelee siellä. Ei mitään. Oli ihan paska. Väärän värinen. No, mutta toi funny because it's true. Juhalahan todellakin merkkaa. Ja pitääkin merkata. Totta kai perkele. pitää. Melkein haluaisin kokeilla omaa Laitetaan se oma varsi. punaista ventusta tähän näitä sit, Tai toi Tourade. tai touraadeen. Niin. Niin pitää. Kyllä mahtavaa. Oliko vähän kärkkäri? soundi. Nimittäin siitä huolimatta lähti En aika ole hyvin. varma, mutta 232 käri. Ihan Tää oli hyvä helvetin veto. kova. Ja jos jotain voidaan katsoa, niin siis nimenomaan taas takaisin siihen tasalaatuisuuteen, että mitä tasaisia Niin. on noin niinku spinnit ja Tää oli ne ei ihan jäätävä. ne ei lähde niinku heittää. Niin. Ei tässä nyt tossa ollut mitään vikaa tässä lyönnissä. Todella hyvä. Niin. Mutta voidaan kokeilla vielä totta kai, jos laitetaan sun oma varsi siihen. Niin. Testataanko? Mä lyön yhden täällä vielä tässä odotellessa. Vedä Juha yksi semmonen vähän napakampi. En mä osaa. Osaat. Osaat. 102 vauhdilla. 103 nyt taulu. Ei lähde nyt jotenkin yhtään. Joo, mutta se on edelleen väylällä. Toi oli kantaosuma. Toi Toi oli, on todella kantaosuma. 102, sä laitoit sen. toi oli huono osuma. 2,50 Katsotaan, kun tulee melkein. joku 147. Mutta tämähän nyt näissä nykyvehkeissä on niinku ihan 1,6 mieletön juttu, smashi. että Juha löi kanta tuollaisen osuman, niin se menee suoraan ja se on niinku väylällä toi pallo. Ja spinnitkin pysyy niinku niin, samoissa. ihan niinku jäätävä. Ei se oli 90-luvulla, kun veti tommosen, niin Silloin piti osata pelata. nimenomaan. Itse en ole pelannut silloin, mutta en osaa vieläkään. No. Hihuuli. Annetaan vähän sille.
Tuo Siinä oli vauhteja. Kokeillaan sitä. Laita mulle se. No, kyllä se sai kato vähän vauhtia, mutta nyt vielä vaan oikea varsi tuohon, niin jumalauta kolä. Tätä tää fittaus on parhaimmillaan. Kokeillaan vähän eri vaihtoehtoja. Pitäisikö Juhan koittaa Normi Triple Diamondia? No, mä oon menossa melkein siihen niin. Niin. Mä kokeilen omalla varrella, tai en mä tiedä. Mutta siis mähän en ole Triple Diamondilla, mähän en osunut palloa, en mä saanut mitään aikaa ikinä. Nyt sä vedät 260. Niin, tuo oli ihan fine. Tuo oli ihan niinku, kyllä se sieltä. Se on vähän jotenkin nyt vähän ajoitukset kohilleen tosta. Meillä on ajoituskysymys. No niin. Onks me nyt siis ihan TD? Nyt on ihan Triple Diamond itse. Herregud. Annetaan palaa sinne. Sätänä. Herra isä! 155. Herra isä! 355 ja 240. No niin, tuo pois. Se on Tarviiks siinä. muuta? 26. Laita nyt toinen tommonen vielä. Se oli hyvä. Herra Sanoit, se vetää estas. 260, mutta se veti 264. Miten hyvä osumattuntuma oli? Oliko hyvä? Carry 242. 150, niin spinnit Ihan 2000. sairaan hyvän tuntunen veto. Niin, Kaikki kasvo. Oma munakin kasvoi vähän. Niin. Se on se jäykkä tippi, mistä me Kyllä. tykätään. Nivelestä vähän löysä, mutta Jos mä ton päihitän tänään, niin mä oon todella tyytyväinen, koska ei ole tulossa. 155 ball Joo. speedit. Wow. todella niinku, kun aina sitähän se Mappe tietenkin aina sanot, että se on sen lavan ja varren yhdistelmä Kyllä, aina. kyllä. Kokeillaan lyödä, saisiko toistaa tämän saman? Se on kärsä, mutta siis niinku silti. Nyt oli ihan kärkkäri. Mä lyön yhden vielä, sit mä... Siinäkin oli silti yli 150 lähdöt. Yhden vielä vedät siihen. Mä sanon, että tossa ei tarvitse paljon Inge spekuleeraa. Mitä sanoo Mikke, onko se niinku... On jo. Siis toihan on nyt näyttänyt hyviä tuloksia toi kombinaatio. Vedä tosissaan. Duffi. No nyt vedettiin tosissaan. Siitä. Kat. Ota vielä yksi. Mut siis jännä, kun vaihtuu toi varsi Juhalla nyt sellaiseksi, mistä hän tykkää ja osuu näin, niin vauhtia rupesi tulee lisää. Niin. Se osaa ladata se oikeassa Niin, kohdassa. sillä on tosi iso merkitys. Oh. Jep. 104. Kyllä. Siitä. Tule pois. 239 carry. Tule pois. 260. 266. Käymme kätellä tää tässä. Se oli hyvä. Wow. Tää riittää. Ja sä saat Triple Diamondin. Niin, nimenomaan. Oranssilla varrella. Tervetuloa perheeseen. Kiitos. Ja siistiä on se, että mulle tulee pelkkä nuppi, kun mulla on tää varsio. Nimenomaan. Aika jees. Oli kyllä joo. Hieno. Näin se menee, ei tarvitse tilata, kun se on nyt tässä ja se menee suoraan tänne. Kyllä. Menee tänne lohikäärmeen kitaan ja se menee vägiin. Kiitos. No niin, eli mullahan on siis ollut käytössä tää Elyten Triple Diamondi Areteran varrella. Ollut hyvä. Keväällähän mä löin tällä todella lujaa, sitten vähän hitaammin, koska olen vanhentunut 10 vuotta. Katsotaan mitä tästä lähtee ja sitten aletaan ihmettelemään. No niin Juho. Rupes vituttaa sitä hihittelyä, saatana. Se heti laittaa 101, ei 98. Se on hyvä vedo. Vittu, oli hyvä veto. Ihan hirmu hyvä drive tuohon. Siis toi on mun vauhti nykyään ihan oikeesti. 2,5 En mä saa enempää. Se on niinku tossa. Ei sun tarvikkaa saada enempää. Te olette Jussin kanssa viettänyt niin paljon kimpassa aikaa, Niin. että Mut siis toihan oli hyvä lyönti. Toi oli todella hyvä lyönti. oli tosi hyvä lyönti. 151. Niin. Spinni 2000. Tilataan Juholle uusi Elyte. Oi, kun vetää hyvin. Nyt kun se lyö hyvin. No, Ei. en mä saa mitään irti. Aivan. Aika white man can jump-tyyppinen huslaus tähän. 103 siihen No, maailmanpäähän. se varmaan riittää. Se Mä oli veikkaan kahri kanssa. täydellinen. Joo, siinä on nyt verrokki. Siinä on, tommosia mä lyön. Mutta se mikä Koko ajan. tuossa on tietenkin... Tommosia mä lyön koko ajan. Sairaan hyvin driveja, mutta Ja siis vielä pakkahan se on Elytestä sanoa, että se on hyvä maila. Tosi hyvä mailahan tuo on ollut. oliko vähän matalia? Noin verrat. Niin kuin äkkiä. No joo. No 103, siis tohon mä oon todella tyytyväinen. Mä en oo... 30 metriä rullaa tuolla vähän päällä. Joo, kyllä noilla vauheilla toi käri pitäisi saada yli 230. Jos oikein tosissaan niin ruvetaan Me veivaan. ollaan Jussi aika paljon oltu tuolla Kyllä. hallilla, niin ei oo perkele tommosia vauhteja meinannut saada sitten hetki. Kyllä. Links kentille hyvä drive. Olipa vakuuttavat. Oli todella vakuuttava. Kaksi aika hyvää tommosta. Yes, eli nyt kun sullakin on ollut toi Triple Diamondi, niin lähdetään kokeilemaan nyt tätä uutta Triple Diamond Maxia nyt, joka
on vähän anteeksiantavempi, mutta sitten tietenkin tällä uudella lyöntipintateknologialla. Ja sitten laitetaan tähän nyt aluksi eka tämä stokkivarsi, tämä Ventus Black 60 stiffi ja lähdetään siitä eka liikkeelle. Et jos toi ei lähde, niin sitten otetaan toi Quantum Max D. On tää ihan eri tuntoinen, niin kun ottaa tän tähän. Niin Mutta eikö se ole hyvän näköinen siis setupissa? Täytyy sanoa, että on vaikea laittaa paremmaksi, mitä oli äsken. Tää on sellainen niin kuin mielenkiintoinen. Mikä lofti se oli? 10. 10,5. Joo. Menee korkeammalle tähän. Ei osunut palloa. Topperi. Vastatuulilyönti. Se oli semmonen. Unohdetaan se. Mutta se on väylällä. Keskellä väylää taas, niin Vippobana. sillä ei ole mitään merkitystä, jos ei se. Eihän. No joo. Mä raffesti bird eteen. Noniin. Kärsy, hukki. Tää ei toimi mulle nyt ainakaan paremmin kuin toi äsken. Toi maksi, niin onko se lyönnistä tai omasta swingistä, mutta se, että se niinku... No toi on enemmän fade-painotteinen Niin. taas toi tavallinen Triple Diamond. Niin ja se tulee olla eri varsi. Mm. Se on todella merkityksellinen. Nytkö? Ei oppa. Ei se vielä keuli ainakaan sitä. Ei tää vielä ihan niinku on vakuuttanut tää kyllä. Yhtään osumaan palloa. Ei, mä osun palloa. Laitetaanpa oma varsi. Vaihto, juuri niin. Niin. Kun sä oot tottunut siihen, niin... Joo, ja mä ehkä se kiinnostaisi se testata sitä, mikä mulla olisi toissa vuonna se Joo. UB Ai kanssa. UB. Laita se UB sille kiinni saman tien. Mikä on UB? Tour ADn UB, se sininen. Lyödäänkö tällä, kun sä oot tähän tottunut tähän varteen? Niin... Joo. No se jännä, miten niinku kaksi ihan täydellistä tossa ja sitten ei osu yhtäkkiä pallo. Sä käänsit tällä vaan 10-asteiseksi. Yes. Yes. Ja nyt tää vanha oma varsi, Yes. eli Aretera. Vähän tuolla. 251. Aika hyvä veto. Joo, vähän. Matala vaan. Ei se oikein osunut vielä. Ei, Mutta ei ollut mettässä. ei, Eikä ollut nyt paha huti ollut, mutta ei, mutta vähän. nyt osu palloa. Sekin on tuolla vähän. No niin, mutta anna tänne vielä se lapa. Onko Kuulosti. painomuutos? Oh. Okei. Eli mitä nyt siis toi vaihdetaan sinne, sieltä vaan paino tai kuori auki. No niin. Ja sit sieltä. Eli täällä on 1 grammanen ja sitten on 9 grammanen. Ja laitetaan tää 9 grammanen tänne kärkeen. Noin. Ja tää takas sinne. Noin. Se on muuten semmoisia, mitä kannattaa tehdä kaikkien ritilöiden päällä. Toi vaihto. Joo, niin. Et niinku ei varmaan just lattiakaivot ja kaikki tommoset. Eli nyt pantiin painavampi tuohon. Fade-asentoon. Joo. Eli Kärkeen enemmän painoa, eli kärki Yes. hidastuu. yes. Just. Ja Kato, mä tiedän. Mä oon oppinut. Juhohan tunnetaan hitaan kärjen miehenä. Se oli Fudiksessakin semmoinen Niin. hidas kärki. Joo. Keppas. Ja sehän on keskellä väylää sit heti saman tien. Siitä. On tää kyllä nykyaikana ihan niinku perseestä, että siirrellään painoja sinne ja tänne ja lyödään suoraan. Joo, ja sit tuohan ei osunut vielä palloa. No mutta se oli keskellä väylää. Juu, mutta siis se just, että vaikka ei osunutkaan. Niin Torniojokilaaksossa, kun on Persimmon drivereilla lyöty, niin ei silloin kyllä säädelty mitään. Ei säädelty. Balatan pallot kuminauhasta tehtyjä. Ja... Huti. Ei se nyt osu. Kiire lyö nyt. TD sille vaan. Niin. Suokilta vaan. Kanttori. Mut silti Ainakin se on taas väylällä. Niin. Toi on kyllä hämmentävää, että ne... Sitä niin kuin ehkä vähän tehdään väärin, Niin. väärin, kun fitataan. Monihan katsoo aina vaan sen parhaamman osuman, kun niitä pitäisi oikeasti katsoa sitä keskiarvoa. näin, juuri Koska näin. et sä siellä kentälläkään 14 kertaa, kun sä lyöt, niin sä et kyllä aina osu keskelle valitettavasti. Kuulosti hyvältä. Mut kyllä mä vaihtasin Mikke Joo. lapaa. Mulla on tässä kädessä jo. Joo. Ei ollut huono tämäkään. Ei Niin, olekaan. mutta ei sekään, niin se ei ollut lähelläkään Ei, niin eikä osunut ehkä hyvä niin osuma. No, toi on aika hyvä indikaattori silti, että ei ole lähelläkään hyvää osumaa ja niin pallot on keskellä väylää. Niin, Kyllä. siis ei todellakaan. Nämä on siis 145 mässinen. Ne on niinku, no aivan niinku kärjes kannassa. Nyt. 102. Ei se ihan. Vähän alaurasta sekin taisi olla tuolta alalavasta. Ei se ole vielä sinne 260 tarvitse päästä kuitenkin. Ei lähelläkään Juha. Turvassa oot. Täällä on vielä yksi. Kato, 146 oli Haluatko toi. sä ottaa täältä uuden työkalu? Jaha. No niin. Ja mitäs nyt muutoksia? No nyt on Triple Diamond-versio ja sitten sit on Tour AD UV-varsi.
Eli Juholla oli siinä AI Smokeissa oli toi varsin, Joo. eikö se ollut? Onko jämäkämpi? On, ja sitten kyllä tällä lavankin huomata eron. Katsot. Tuo UB on niin periaatteessa sama kuin se DI, mutta toi on niin vähän kirheempi niin toisista paikoista, niin tuolta ylempää. Vauhtia tuli lisää. Vähän alaraidasta varmaan. Joo, nyt oli mailaan tuli enemmän vauhtia. Joo. 103 oli nyt mailla. No niin. Mut kun ei osu pallo. Ei vittu, ei kyllä. Mä asun millään lavalla enää pallo. Nää on ihan paskoja nää uudet. Mut sekin on väylällä. Sekin on väylällä. Koita ottaa palloa ehkä snadisti. Onko sulla niinku edes vai missä kohtaa sulla on niinku pallo siis stanssissa? Kun se vähän ehkä mielestä vaikuttaa se on siltä, niinku että se ihan- maila menee niinku ohi siitä. Ennen kuin se on niinku... mene. Ei osu, ei osu. Ei. Toppeja. Niin Kyllä tuo sun vanha varsi kumminkin on se parempi versio kuin Toivo. Nyt tähän semmonen viimeinen vielä. Niin, mä On vaihtasin se- ton Areteran Niin. tohon, niin sitten se voisi olla aika perfect combo. Eli mikä nyt on? Tavallinen Triple Diamondi nyt tuolla Areteran varrella. No Se on muuten hämmentävä paljon, kun tuo meidän golfhallilla on näitä elyte-ihmisiä. Se on hyvä kuulla. Niin on oikeesti. Joo. Ja sitten nyt tosiaan joka päivä joku on tullut kysymään, että milloin te menette kokeilemaan ne uuden. No niin. Se aukeaa oikealle, mutta se osuu pallo. Joo, nyt se osui palloon jo Mä paremmin. voin sen verran gossipia kertoa tuolta Spinnit 2. Venla-gaalasta, että ensimmäinen ihminen, joka tuli juttelemaan mulle, niin oli Nelosen iso dirika Mirko Baas. Mirkolle terveisiä. Niin Mirko tuli ja sanoi, että hei, kiitos helvetin hyvästä Amazing Race-kaudesta, mutta ennen kaikkea kiitos Golf Diggeristä. Oikeesti. Kyllä! Mirko on innokas golfari. Ja alas. Vähän alaraidasta tääkin, mutta 103, 150 ball speed. Ja edelleen suora. Joo. Annapa se maila nyt heilahtaa. Heitä sitä Pistä vaan. kärki liikkeelle. Käreestä. Nyt alkaa ärsyttää. Tunteisiin. Nyt rentoudut vaan, tiedätkö? Meno kuin moukari häkissä vaan. Vaan kärki liikkeelle. Kädestä. Mutta tää on niin siistiä, kun siis oikeesti, jos ajatellaan niinku fittausta pelaajalle tapahtumaa, kun se lähtee fittaan mailaan, niin siellä niinku oletusarvona on, että se suoritus on niinku virheetön. Että sieltä tulisi, eihän se ole, kun se on just tätä sekoilua, mitä meilläkin on. Juu. Kukaan ei osu palloa ja Nimenomaan. sitten yritetään siitä taiteella, että tuleeko se yksi hyvä. Siinä tullaan erityisesti siihen, että se on hyvä lyödä niitä, koska niin kuin Mikki äsken sanoi, niin se kentälläkin tulee niitä paskoja. No tulee. Nimenomaan. Ja ne, että nythän näillä mailoilla, niin näähän on pääsääntöisesti tuossa väylän puitten välissä noin pallot. Vaikka sieltä tulee niitä Tuosta paskoja. voidaan katsoa tuota target practice range kuvaa tuolta tuon screenin alareunasta, niin valtaosa noista palloista on kuitenkin keskellä väylää. On. On se pikkusen on tuommoista leveätäkin tuolla. No siellä on muutama noin alimmat hudit, mutta ei tuo dispersio mikään niinku ihan. Ei, mä nyt riuhun. Ei, Joo. Yliyritys tuli nyt kehiin. mä haluaisin testaa vielä sitä maksia, sitä TD-maksia. Joo. Totta kai. Nytkö se? Hytty esille ja menoksi. Kyllä. Ei vastusta ne hihat siellä sitten. Siis kun sehän siinä oli, että mä löin ne 2 ensimmäistä tosi kevyesti. Niin kuin sillä, että mä en lähtenyt yhtään näillä käsillä yrittämään. Niin. Ja siksi ne onnistui niin hyvin. Ja meni kovempaa. niin Mailla meni. Niin, kovempaa. mutta kun nyt mulla on ollut siis pitkään tässä nyt se ongelma, että mä lähden täältä kiskoon liian aikaisin. Että en anna sen kääntyä täältä. Älä Ja lähde sit se sieltä kiskoa yhtään sieltä, mistä Se, näytit tässä. siis tuo on niin perkele, kun se olisi helppo, kun tietää sen mikä virhe, mutta kun ei vaan osaa korjata. Vaihdettiinko nyt Triple Diamond Maxi? Yes. Maksi takaisin. Ja sitten on toi Aretera, eikö se ole? Joo. Eikä me tätä jo vähän testattukin, mutta Oliko sulla toi kompo jo? oli se hetken vissiin. En mä osu mihinkään. On kyllä hämmentävä. Vaikea päivä. Ei tehtykään meikä fittausta tänään. Väylällä Juho oli sairaana. Paljon oli vauhti. 105. 105, 151. Tuo kun olisi osunut pallon, niin se olisi ollut ihan hyvä. Kaikki menee suoraan. Se on, vaikka se on lyhyt, se on suora, se on pitkä, se on suora. Niin. Se on tätä nykypäivän Ei pääse teknologiaa. mitenkään ihoalle tää homma. Eikä olla tosissaan mitenkään. Hei, meillä on Juho. Nyt kun sulla on tommonen, meillähän on kokeilematta niin toi Niin se... se alkaimalli. Älä sano sitä. Mikke, pitäisikö se kuitenkin nyt kun se näyttää, että kun se ei oikein osuu, niin mennä kokeilla noita? Max D:tä. Niin. Mä kokeilisin oikeasti. Niin. Niin.
Mä ammun tonne metsään. Pannaan se, katsotaan. No joo. Katsotaanpa niin. Anna max 10,5 max D vedä ja sitten sillä pari vetoa. Juho, äläpä lyö nyt. Ota tauko. Puhalla, ota happea. Nyt pannaan sulle sellainen setti tähän, että sä vedät tosta. Noin. Ja sit sä otat ton Max D:n. Voisiko tää punainen, vai onko siitä olemassa TR? No mulla on tossa yksi punaisen ventuisen TR, mutta Voin ainakin sanoa, että Juho, että oot tosissaan. Ärsyttääkö jotenkin? Meni toi rytmi niinku Pannaan se ihan tommonen. vituksi. Joo. You can do it, man. Ja nyt sitten, give it to me. Oi, onpa muuten hyvän näköinen tää. toi on oikeesti tosi hyvän näköinen tosta niinku setupista toi homma. Noniin, näin. Ja nyt meppä siihen pallolle. Ota sun alkuasentamassa. Noin, hyvä. Ja sit vedät ihan niin kuin olisit spoonilla. En mä osu enää millään mailalla palloa. Tää on nyt vähän tämmöstä. Keskellä väylää. Korkeampi Ota vielä. tii. Sitten kokeile sama homma. Kokeile sitä korkeampaa tiitä. Onpa kyllä erikoista. Miten näin kuutamolla yhtäkkiä pystyy aikuinen mies mennä? Henkisesti vaikea paikka. Niin on. Mä lautan, tässä joutuu töihin. Siis tätä mä en tuu ottaa missään nimessä. No niin, hyvä. Otappa sitten toi takas. Ai että mä haluaisin tämmösen. Sä saat lyödä sillä. Pari. Miten mä en nyt mukaan? No niin, ne kaikki sun lyönnit on ohkasia. Ota se sun setup. Älä mieti nyt minkään taakseviennin kautta sitä. Onks toi nyt sun normaali setup? No ehkä, Niin. Mene just siihen, missä sä olit äsken. Noin, hyvä. Jep. Ja sit vedä siitä. Ihan normisti. Katohan poika. Noin. Aha, Sulla on pallo aivan liian edessä. 102 ja... 163, 264 siis. Ja smatchi 152. No, kato. Herra Oli jees. muuten pallo. 100 euroa. Pallo on ollut liian ees. Niin, Ei. kato, kun sä tähtäät näin. Eikö me sanottu sille? Sulla on tämmönen tapa, että sä tähtäät tänne taakse. Sulla on se maila oikeassa kohdassa. Nyt kun se pallo on tuolla noin edessä, kun sä pysyt hyvin pallon takana, niin sä joudut niinku rimpuilemaan Niin, se sinne menee- osumaan, joo. niin otat vaan sitä palloa nyt No niin, keskemmässä. otetaan. Kokeilla. Jep, siitä. Noin. No nyt. Heti alkaa osua Eikö paremmin. toi Smash 152 ole ihan Sä hyvä? et pysty parempaa lyömään. Niin. Vaikka toi vähän Sehän on auki. teoria. No niin, katsotaan. No nyt oli vähän hutilyönti, mutta 241 silti. Juu. Ball speed 100. 54, 153,5. Joo, No nyt niin. alkaa osua Pallo pallo. lähtee. 156. Joo, alkoi menee. Katos vaan. Noin, 240 käri. No nyt se tulee viekku. Noin, 267. Noin, hyvä Juho. Saadaan hyvyä Juholle. Sieltä katoo. Vissiin tossa on aika lailla paketti. Siis tossa on, Eikö se ole kato tossa? ball speedi. Ball speedi 156,3. Smash Factor, 152 spinni, 1899. Täydellistä, hei. Vähän lisää spinniä, mutta muuten hyvä. Nyt katsotaan, saadaanko vielä vähän lisää. Ei kun riutsi. Hyvä yritys oli. Älä lyö lisää, kun et sä kentällä vedä tollain. Ei mä veäkki. Ja sit sä oot kuitenkin nyt lyönyt joku 220 drivea, niin se voi olla kroppa vähän väsynyt jo. Joo. Joo. Ota nyt se pallon paikka kohdalleen. Yksi vielä. Mutta taas Mutta tää kerran. maila on valittu. Toistettavuus. Kyllä, juuri näin. Eli mikä lapa on nyt? Tää on se Max. Joo, siis tuo pallopaikka. Tommonen pikku asia. Se oli ton verran liian eessä. Kaikki. Ennen kuin lyöt tämän viimeisen rukouksen tässä, ennen kuin, kun tulee Mapen vuoro, niin lähtikö nyt apinaharteelta vai lähtikö koko eläintarha nyt, kun sä rupesit osun palloa? Kummin päin? Siis onhan se kyllähän. Oli henkisesti aika vaikean näköistä Kaikki hetki aikaa. muistatte se sokettishow. Oli. Se oli aika vaikeeta siinä ja siitäkin on selvitty. Siinä mä vanhensin sen 10 vuotta. Mutta Se oli muuten Mä oon niin iloinen sun puolesta, kun sä muuten olit menossa syvälle äsken. Sokettisoon jälkeen joka ikinen puhelu, ainakin viikko sen jälkeen, niin kun joka kerta kun soitettiin, niin se alkoi sillä, että vittu mä en vieläkään tajua, että mitä siinä tapahtuu. Eikö se ollut? Ja osuuhan se. no, nyt alkaa olla No jotain. nyt. No niin. No niin. Kiitos. Jees. Ja nyt mentiin Ja jo yli no. 230. Joo. Nyt oli kohdallaan. Kato, 260. Tuulihan se sieltä, kun vähän potkii. No niin, nyt laitetaan Juha kyykkyyn vielä, niin sit voi lopettaa. No niin, nimenomaan. Nimenomaan. Se on tärkeä. Mä haluan, Paljon että... sulla oli? 267. Mä en muista, pidempi kuin Juhalla. Kato loppuksi ohjaamista parista. 157, mutta se oli vähän hukka. Joo, Joo, mutta mut hei, kyllä siinä tää on sulle tässä, kyllä hyvä nyt joo. niinku maila.
Näin se löytyy, kuule rakkaat lapset, pikkasen yrittämällä vähän. Löytyi, mutta vaikeaa Sieltä oli se tulee, tänään. kun vähän potkii. Mutta siis ehdottomasti, niin kyllä tämä maksi tuntui mulle nyt siltä, mikä auttaa mua paremmaksi golfariksi. Eli tuleeko meille sama lapa? Oh. On, mutta sehän, niin kuin sanottiin, niin äijä kehittyy, meikä taantuu. Hyvä Mappe, ei täällä olla tosissaan. Kato, jos emme tee tätä, Juu. niin se on 4 lyöntiä ja tää loppuu Juu. Eli mulla on ollut 9-asteinen Triple Diamond. Ihan standardi niin kuin asetukset kaikki. En ole ikinä koskenut näihin painoihin, enkä ole säätänyt mitään. Ja sitten oli tää Areteran 655. Tää on kai niin kuin X. Eikö tää ole Mikke X-stiffi? Yes, tää, kyllä. mikä mulla on ollut tässä. Siis on tykännyt mailasta, on niin kuin todella hyvä. Joo. Ei ole ollut mitään. Toki tilannehan on se, että aina mä jauhan tästä, mutta toi mun lonkka nyt on ajautunut jo siihen pisteeseen, että mä oon joutunut alkaa vähän muuttaa lyöntiä enemmän niin kuin feidin puolelle. Niin ehkä sit mailakin saattaa muuttua vähän erilaiseksi, kun mä oon pelannut aina vahvaa droota ja nyt vähän niin kuin se suhtautuminen siihen lyöntiin on erilainen. Niin Joo. silloin kun mä tän fittasin, niin silloin meillä oikein semmoista helvetinmoista droota ja meni niin kuin todella kauas. Mutta Feidi on ammattilaisten lyönti. joo, siis kyllä se on just näin. Mutta jos on 36 vuotta pelannut droota, niin se on vaikea niin kuin muuttaa. Mä haluaisin, Mikke, että mun siis pelivauhti on semmoinen 113 mailia. Joo. Jos näillä niin uusilla lavoilla päästä siihen, että mulla olisi sillä toisteisesti sillä mailanpään nopeudella ball speedit 170 alkuiset, niin se olisi niinku todella kova. Ja siihen me tahdetaan. Eikö vaan? Joo. Nyt tästä tulee kyllä näitä lämmittelylyöntejä sit usein. No lämmittele nyt siinä lämpimiksessä. Ei ihan green. Ihan suora. Mä katsoin, että se olisi ollut niinku duffi, mutta Se oli duffi. Se oli täys duffi. Se oli täys duffi, mutta se oli suora. Come on, Maps. 112, 162. Käritti just pidemmälle, kun me lyötiin. Sekin oli suora. Ei osu. Ei osu. Duffi. Kato. 113, 165. On kyllä suoria lyöntiä, herran jumalasta. Aivan luotisuoria kaikki. Joo. Kyllähän Hyvä on näilläkin mailla. kai pystyisi joku pelaamaan, mutta toisaalta Smashi 146. Smash on aika alhainen, eikö so? On. Kärkkäri. Kanada. Nyt oli meidän käri, kun se osui puuhun. Se on eri asia, kun Markus Hervasti on tuossa pallon takana. Oli semmonen meikäläisen. Sulla on hei pallo liian ees. Niin on. Niin onkin. Keskellä väylää. Oliko 115 vauhtia? Mitä helvettiä? Doof. 260 käri. Sekin oli duffi. Miksi tulee duffeja? Pallo eteenpäin. No se oli hyvä. Se oli hyvä lyö. 113, 166. Yes. Eli tuolla vauhdilla me halutaan ne 170. Joo. Meni aika luija. Sitten kun mappe on sen verran toistettava, niin me ei lähdetä kokeilemaan tuolta Quantum perusmallista, vaan me siirrytään suoraan. Mutta mä haluan nyt kokeilla sulle kanssa tämän Triple Diamond Maxi, nyt tää uusi. Kuten itse sanoit, niin lonkkavikasenakin, niin näin, niin se kaikki ylimääräinen anteeksiantavuus on kyllä kumminkin kans positiivista. Niin katsotaan eikä, jos tää on niin sanotusti liian spinnaava tai liian anteeksiantava, niin totta kai sitten Joo, ja tää on nyt 9-asteinen. se on 9-asteinen nyt. Ja mähän haluaisin siis, kun tää on isompi, mä haluaisin mahdollisimman ison lavan. Nimenomaan, no toi on nyt vähän isompi Niin. kuin tavallinen Triple Diamond. Niin. Isompi, parempi. Tää varsihan mulla oli siinä AI Smokissa. On muuten hyvän näköinen tää maila. Häh? Ihan helvetin hyvän näköinen. Musta se on käytännössä ihan identtinen sen Smokin kanssa jotenkin se luukki. Terve! 106, se oli vähän alalapa. Se oli vähän hitaampi, 112, mutta kumminkin Ball paljon speed oli lähtönopeus. kovempi. Oli kovempi. Oli. Niin 170 ja se et ole nyt saanut vielä. Tää kuulosti osumalta. Se oli hyvä. Ballspeed Kiitos, 169. No niin. Siinä on nyt se 3-4 mailia, mitä tuli jo tossa. 3 mailia. Tuntuu hyvältä, hei. Smash, ihan täydellinen veto. Ihan kiva veto. Joo, Joo. kyllä. Saadaanko me 170? Saadaan me, mutta mä ensin lyön näitä tällaisia niinku
No, ootas nyt. Kohdistuslaukauksia. Noin, se oli siinä. Vähän droolle kääntää. No kääntää, me voidaan vähän kikkailemaan niiden painojenkin kanssa. 170, olisiko se siinä? Oli. Oli se siinä. Jumalauta. On se kova. Come on. Jäätävä hyvät spinnit vielä, 2-2. Mä koitan yhden sen fade-tyyppisen nyt sitten vetää, niin katsotaan tota. Kyllä se tottelee. 165, 115. Ja se ei Tämä ihan oli osunut. nopeampi maila, mutta tietenkin fade. Se ei ihan osunut. Spinnit vähän haukkas. Mitä meidän pitäisi Mikke tehdä, että mä saisin tuollaisen feidin spinnaamaan vähän vähemmän? Varmaan vähän vähemmän loftia. Vaihdetaan lapaa, jos et tietenkään tuohon ole tyytyväinen. Niin. No katsokko 115 vauhtia. Kokeilen tuollaiset korkeammat tiiltä. Kun saisi höylättyä niin kuin 1200 pois tuosta spinnistä, niin toi menisi aika pitkälle toi. Ho, sun kärki. Niin, Kokeillaan Mappe vielä tätä tavallista Triple Joo. Diamondia. Mä tiedän, että sä tykkäät isommasta lavasta, niin tykkään. Tykkään tosi paljon. mutta kaikkea tottuu myös, se pitää muistaa. Aika hyvältä tuntuu, hei. Toi on todella hyvä tuntunen. Siis se on nyt niin kuin periaatteessa fiilistä, mitä nyt tässä viimeisen niin kuin 3 vuoden aikana, niin toi on niin kuin ylivoimaisesti parhaan tuntunen Triple Diamond, mitä tuolta tehtaalta on tullut. Siis todella niin semmoinen steadin oloinen On. mailla. Ja sitten kun se näyttää niin hyvältä tosta. Niin se setup, se on niin neutraali se setup, että Niin. se on niin kuin helppo ikään kuin työstää se sitten, että kumman puolen lyö, niin sä haluat lyödä. Kyllä. Joo, kyllä tässä huomaa. Tää on vähän erinäköinen tästä ylhäältä. Oh. Ja Ja nyt tulee tavallinen Triple Diamond. Topperi. 167, 166 siis oli, ei osunut vaan. No nyt osu, 171 ballspin. se niinku osu palloa. Ihan No silleen voi kyllä sanoa. naurettava lyönti. Käri 273. Tommonen siellä on niinku liikaa drive, joka spinniä. vielä pysähtyy niinku. Eikä ollut. Hei, Ja nyt oli fade. Niin. 2400 That, lähti. I like that one. Onko se sitten kuitenkin se vähän pienempi, vähän parempi kuitenkin kuin se isompi? Saakeli. Teknisempi. 170. No testataan yksi maksimimitta. Nyt on iso draw. 261 käri Ei vielä ihan osunut keskelle lapaa. ball speed 170. pelissä. Ai että. Kyllä se on toi. Miten me saatais vähän spinnejä pois? sitä mä just mietin, että Onko sulla musta TR? on. Kato nyt. No 72 pallo. Se olisi voinut mennä vähän pidemmälle. Joo, menikin. Meni vähän pidemmälle. Kokeilla. Tuossa No sulla niin. on väylä. Mutta nyt ne spinnit oli kyllä 42,90 tuolla. pitkä. Mutta pitäisikö kokeilla jotain muuta Joo. varten? Musta ventus. Niin, Joo. yksi feidi. Mä haluaisin tämän feidin saada niin kuin mulla sillä lailla vakioitua, että se olisi siellä niin kuin, tiedätkö, 2200. Niin nimenomaan. Niin sit se saisi vetää sillä lailla niin kuin rojut auki ihan puoletta. Mutta kun tää spinnaa, Ei kato se spinnaa liikaa. Niin. Aika isoja poikia. Sappi tulee tosta, kun pannaan musta ventus. Tää on taas sinistäkin kiertueella aika 3300. Joo, se on liikaa. Se on liikaa. Mä oon yllättynyt, että millaisia vauhteja mä saan tänään. Niin. Wow. Melkein 115 tulee niin kuin sillä lailla repimättä. Ai että. Tässä kun ammattilaiset operoi, niin voi itse vaan hiljaa katsella ja miettiä Tää on mielessä. tämmönen vyöt kiinni ja kaarituki tästä ylhäältä ja ootellaan vähän. Sitten voidaan mennä samaan aikaan. Iso salamäskä. Kokeillaanko Jussi yksi suora? Kyllä. Se yrittää yhden vielä päästellä tosi, niin se nyt osu pallo. Oikealla. Vähän menee auki. Mut koko ajan on ball speedit yli 170, hei. Ja toi nyt oli toinen tosi mieto push. Niin, noniin. Eli mitäs nyt tapahtuu? TD Maxi, Yes. 9-asteinen käännetty 8-asteiseksi. Jep, ja 60. Tää on vähän kirempi kuin toi sininen, eikö se Joo. ole tää musta? Eli tää on käännetty 8-asteiseksi. Yes. Juho on jotenkin järkyttyneen näköinen Se on, kädet Juholla, puuskassa ei, just. ei se ole päässyt Mä henkisesti en ole yli. päässyt yli vieläkään sitä omasta. Seuraava viikko kuunnellaan tässä vielä. Nyt on tavoitteena siis lyödä pojat semmonen niinku
Saa lyödä alhaalta ylöspäin semmoisen feidin niinku. Toi on kai kirein ventus, mitä löytyy On pakasta. tästä 7 vielä olemassa. Joo. No nyt oli jumalauta niin hyvän tuntunen. Ei 172. mitään järkeä. That's the Nyt one. mennään muuten kauas. Toi oli hyvä. That's the one. 74 kärjä rulli. Ton mä haluun. 283. Joo. Ton mä haluun. Ja Kaksi siellä ja puoli tonnia. 2005. No siellä. Päivän paras. Fucking Toi oli right. oikeasti helvetin hieno lyönti. Toi olisi se niinku täydellinen veto. Kyllä. Tää oli maksi vielä tää lapa. Joo. Kärkkäri. Kanadassa. Kärkkäri. Joo. Kato, mä alan innostua, vauhdit vaan kiihtyy. 116 club speed. Ettei nyt vähän sen lonkalle käy mitään. Ei oo enää mitään väliä, tää tuntui niin hyvälle. Tuolta. Jep. Noin. Toi lyönti. Aivan sairaan nätti. Toi pakenee kyllä hyvin. 273. Nyt on niin hyvä kombo, että oksa pois. En olisi ikinä kuvitellut, että mulla vielä riittäisi tähän mustaan. 2400 spinnit. Mutta sitten toi lapakombinaatio sitten taas, että ottaa Niin. se vähän anteeksi antavempi lapa siihen niin kumminkin. Mutta kyllä sulla heilahtaa toi maila sen verran nopeasti, niin kyllä toi musta on ihan... Kyllä se saa olla tällä. Saa. Kato nyt. Sekin tulee vielä sieltä. Tulee tosi nätisti. Se oli ihan kanta. Niin oli. Niin oli. Wow. Ihan kanta. Ihan kannasta lähti. Nyt voi olla spinnit aika korkeat, mutta Nyt on kohdalla. Mä lyön yhden vielä, jätkät semmoisen muikean, niin nyt on hyvä. 117. Koko ajan kovempaa. 277 käri. Ei ihan mennyt 280 ilmassa. Hei, Onko se siinä? Kato nyt. fucking right! On muuten aika hyvät statsit. Oo, vähän se voisi osua paremmin. Ihan jäätäviä paukkuja. Aivan jäätäviä paukkuja. Luotisuora. Siis tää on Ei ihana tiedä, maino. eikö toi Tää on aivan, ja vielä tää vitsi, mä saan tän isomman tästä. Saat. Luotisuora. Voisiko pitänyt vielä koittaa? Haluatko kokeilla vielä? Tähän se TD. Joo. No koitan nyt, kun sä oot tolleen vauhdissa siinä. Mutta kato, tossakin 2300, niin Joo, ja se on kuitenkin niinku feidi. joo, nimenomaan Tää- siis. Ysi. 9. Joo. Tää on 8. No voit sä sen 8kin antaa sitten. No tossa on 9. Juho, 117, hei. Kyllä, kyllä. Ilman repimistä. 116,9. Vielä liian. Ai että. Tää niin, jos katsoo minua ja Juhoa, niin mä oon niin kuin, mä osuin väylään ja sain vauhtia ja löin hyvin ja Juho on niin Mutta Jussi, sulla on tällä hetkellä ollut kaikkein kovin niinku progressi. Rocky, kyllä. Niin. Prosentuaalinen kasvu on just Eli nyt on siis normi TD, sama varsi, eiks niin? Yes. Mutta meistä kaikista vähän on eniten se klubituuppari, että kannattaa kaikkien harkita vähän, että pitäisi, Kyllä. jos haluaa siis jotain siltä mailalta lisää. Nyt mä haluan nähdä, mitä nyt tapahtuu. Voi vittu, se on 174, se menee vielä kovaa. Nyt se ei pysty enää. Joo. Olisi ollut toki pidempi, mutta se meni niinku NS-bunkkeriin, niin 279 käri. Mä haluaisin ton isomman. No, tässä oli vähän kovat spinnit, 2600. Niin, kokeilepa vari. Ei tää vielä ollut Mutta parempi. tuossa periaatteessa, tuossa edellisessä oli sit melkein 3 tonnia taas sitten, kun se löi tommosen feidin. Niin. Vittu. Mitä me nyt tehdään tässä, kun tämähän nyt kuitenkin sit menee ehkä niinku vähän pidemmälle. Se menee vähän pidemmälle kyllä. No onko se hyvä juttu golfissa, jos lyö lyhyemmälle vai pidemmälle? No niin. Mutta nyt kun mä löin 2 nää viimeistä vähän tonne kärkeen, niin näissä ball speedi tippuu. Niin, Se eka tippuukin. oli ihan timanttinen. Niin, eli se antoi anteeksi. Se antoi huono anteeksi osuus. enemmän se toinen. Joo, ja siinä oli Smash Factoritkin paljon paremmat siinä toisella. Niin. Kato, kun mä en ole ihan tuohon keskelle lapaa oikein nyt tässä osu. Käydään toisinpäin yksi. Niin, kato, ei tuokaan. 168. Ei, kun se oli steadimpi se. se oli Laita mun vielä mielestä. mulle se Joo. maksi kerran. Jaksatte sitten jätkät vielä. Totta Joo, kai, joo. aikahan meillä on. Tämähän on Tätä nyt mielenkiintoista. perkele hieroa, kun kerran hierotaan. Mut tossa on ero. Hei, tommoset vähän epämääräiset osumat, niin lähtee siinä maksilla kovempaa. Niin, Joo, Ja sitten se yksi, mikä oli ihan svetari, niin se oli 175, niin. melkein ball speed. Niin, mutta se on sun ero verrattuna niinku meihin klubipelaajiin. Eli kun sä pystyt kuitenkin lyömään ikään kuin steadisti huonon osuman kanssa, mutta Niin. se on niinku
huonommalla pelaajalla se on, niin kuin, tai meillä se on vielä huonompi se huono osuma. Ja puhutaanko me disperssi? Puhutaan varmaan disperiinistä, joo. Kyllä. Disperiinistä, ja sun aspiriini on parempi, mutta sitä just tarkoittaa, että niin kun sun huono osuma on tollanen, ja se ero on niin kun selkeä. Mutta se selkeä ero, toikin tippui tää äskeinen, kun se osui vähän kärkeen. Niin. Tuolla Normi Triple Diamondilla niin se tippui niinku 168 ja Maxilla kaikki oli yli 170. Onko sitä mä just olin itsekin sanomassa, että ei se ollut niin paljon kovempi se, tai niin paljon parempi se Niin se täydellinen- maksimiveto. Niin, että kyllä. ehkä sitten kuitenkin, Joo, koska eihän se ollut kuin ihan, olisiko ollut pari mailia. mutta toi varsi Paljon tuntuu vaan. muuten, mä en ole tuolla Blackilla koskaan lyönyt. Niin siis nyt ainakin tällä vauhdilla, niin se on niinku, alkaa olemaan niinku todella jees. Tällä sä lataat niinku parhaita. Juu. Huomattavasti paremmin kuin sillä sinisellä. Ja tää on nyt maksi. Yes, Ja 9. 8. Sä otit sitä vähän alas. juu. Se oli edelleen. Joo, just näin. Ylälapa ja 170. Kato nyt. Niin, just. Joo. Se on toi. Ja keskellä väylää. Kyllä. Ja siis se lähti, Ja se lähti edelleen tuolta. 179 käri, 190 pitkä, että tämähän oli niinku pisin lyönti, minkä sä oot lyönyt koko päivän. Laitetaan 100 metriä niihin päälle vielä. Niin. Eli 200. No mutta kaikki ymmärsi perkele. Siis se on tää näin. Se on toi. Ota nyt. Sitten Jussi, nyt vedetään 300 metriä. Yes. Anna yksi menopallo sinne, kun ollaan vähän Come jäätynyt, on. ei ole 3 mennyt rikki vielä. No, Luulen, että se oli sulla. tosta me tykkään. Tosta me tykätään. Eikö Ai vaan? Jumala Todella hyvä sentään. osuma. Tää oli ihan älytys. Kato. Go. Kiitos Thank Moppi you. taas Ihan kerran. vittu jäätävän hyvän tuntunen mai. Tää voisi nyt olla se eka maila mulla, millä mä pystyisin lyömään semmosella tunteella, että kun tää lonkka ottaa täältä kiinni, että mä avaan ja vedän vaan tonne vasemmalle ja ylöspäin, niin se menee eteenpäin ja anteeksi antava lapa. I like it! Näin se on lopulta löydetty kaikille uudet ihanat aseet. Osalla se otti enemmän aikaa, osalla vähän vähemmän aikaa. Ja osa sai vieläpä uskomattoman boostin sinne kameran taakse. Kuvaajamme Jussi, mikä tason nosto uusilla vehkeillä. Hyvä Jussi. Prosentuaalisesti kovin tason nosto meistä, mutta tietenkin Kyllä. se, että myös kaikki saa jotain irti, niin se on ihan siistiä. Tietenkin tämä Mape viimeinen rollercoasteri tässä näillä eri vedoilla niin oli kyllä aika muista. Oli kiva katseltavaa. Fun to Kiitos, watch. oli kiva myöskin lyödä. Niin, ja oli kiva nähdä, kun se vanha ammattilainen ja kyyninen äijä niin vähän tolleen innostui tuossa. Niin, kyllä. Se oli muuten jälleen kerran mä innostuin. Viime vuonna oli ihan sama homma. Kyllä nämä vaan paranee Jep. vuosi vuodelta. Sairaan hienon näköinen setup, siis toi Triple Diamond, niin miten niinku, se on vaan niinku tää koko tää, kun se tulee siihen, niin ai että, tää on niinku, on ihan, on upea. Taas kerran totta kai itsekin jännittää aina, miten toimittaa, kun tulee uudet ja nää, mutta taas kerran todettiin, että toimitti. Ja mun mielestä on hienoa, että Juho oli varjojen mailla siihen. No oli hetki tosi. Se oli niinku tosi, se oli niinku, niin. Mutta sitten tuli, hei, Markus Servasti, golf-opettaja. Nimenomaan. Menkää, ottakaa Mopelta tunteja. Nimittäin katto, sun pallo oli eessä ja alkoi taas osua pallo. Just näin. Ja sieltä se sitten tuli. Jep. Joo. Hoho. Mä olen todella onnellinen. Ja tää oli mun mielestä kyllä aika hämmentävä, kun mulla on ollut toi Triple Diamond nyt 2 edellistä. Ja nyt kun tuli tää maxi, koska meikäläisinkin vedot ei ne ole niin nykyään enää tossa, ne ei koskaan ole ollut, mutta vielä vähemmän. Et ne vähän sinkoilee tänne niin eri puolille. Niin tällä se kun laitettiin se 170 mailia niin tavoitteeksi, niin ne paskatkin osumat oli 170. Sitten kun kokeili välillä sitä Triple Diamondia, niin sittenhän ne tippui 167, että se on niin merkittävä ero. Loppuun mä haluan, niin. Mutta niin taas Juhalle löytyi se ja se on vähän miten se kullekin käy. Ja miten se sitten käy kesällä, niin sitten on taas, se on toinen juttu ja niistäkin tulee videoita, mutta se mitä haluan sanoa loppuun, niin kattokaa omasta lähimmästä golfliikkeestänne, missä näitä fittauksia on ja menkää fittaamaan niitä uusia mailoja. Älkää menkö ihan kylmiltään, ottakaa vähän alkulämpöä, mutta siitä on hyötyä, kun fittaa mailoja. Juuri näin. Kiitos Mikke. Kiitos teille. Kiitos taas kerran. jälleen kerran. Eikö me kohta päästä fittaa myöskin noita muita mailoja? Juu, sieltä puuttuu vielä, teiltä puuttuu väyläpuut ja minidriveri puuttuu. Ja Tuleeko minidriveri? Ei tiedä. sekin on tulossa. Ei tiedä. Ai. No niin. Tilatkaa kanavaa. Kyllä. Mihin kanavaan? Kiitoksia. Mihin kameraan? Kiitos teille. Kiitos. Hei. Hei. Kiitos, moi, hei. Kiitos Pönälle, Antti Pöntinen. Jos tarvitte äänimiestä tai nykyään jopa kuvaajaa, niin Antti Pöntinen auttaa.
Toi oli ihan kulta. Mä oon muutenkin jotenkin tosi vaikuttunut tästä. Mulla on tässä tää kumi ja nää. Sanoitko, että luodilla? Joo, siis se on semmoinen niin luoti, millä ne testaa USGA, että ne Siis tipputtaa ei se. 9 millisellä niinku gangstana. Mut Ammu siis- siitä pari läheltä. Mä oon niinku, insinöörit on vihdoin kräkännyt jotakin, että silloin kun kutia ammutaan, on hyvä olla suojakumi. Kyllä.